minkä takia hän loppui. Niin. Koska Razzle kuoli auto-onnettomuudessa ja ei ole enää mitään syytä jatkaa ilman jos yksikin jäsen olisi niinku lähtenyt tai kuollut, niin mä en sanottiin, että me jatketaan sen jälkeen. Ja Sami lähti bändistä heti sen jälkeen kuitenkin ja kaikki oli sen verran pois tolaltaan, että jos me olisi jatkettukin, niin siitä olisi tullut niinku järkeä. Ikävä kyllä, koska se on vaikea saada, jos sulla on yksikin hyvä bändi elämässä, on tosi hyvät säkä. Mutta nyt meillä on hyvä fiilis, koska meillä on uusi bändi. Ja eka kertaa hän on hänen jälkeen. Se on oikeastaan kiinnostavaa kohta 10 vuotta, koska sen jälkeen on ollut vaikea päästä juttuun kiinni. Hanoi Rocks on edelleenkin ainoa maailmalla tunnettu suomalainen rockbändi, vaikka sen hajoamisesta onkin kulunut jo lähes 10 vuotta. Sen sijaan klassisen musiikin puolella suomalaiset ovat menestyneet mainiosti. Vain eräinä esimerkkeinä mainittakoon Gotuuni, Salonen, Saraste ja Salminen. Ikävä kyllä, koska Suomessa on niin paljon kovia bändejä kuin Hurricanes. Remo ja Hurricanes oli yksi parhaimpia bändejä koko maailmassa mun kirjassa. Ja Dave Lindholm ja Rock and Roll Band ja muut projektit. Joo, ja sit kanssa se Wigwam on yksi, vaikka ne on vielä kasassa. Kiitos luojan, hyvä uusi LP. Ne ei vaan pääse ulos sieltä jostain syystä paljon. No sit on kanssa siellä, kun mä olin Los Angelesissa 87-90, siellä kävi kaiken näköisiä suomalaisia bändejä, jotka muutti sinne vähäksi aikaa. Sitten jos se jutut on alkanut toimimaan 2-3 kuukauden sisään, niin pakkas kapsekin se lähti takas Suomeen taas, niinku, että jos et sä jaksa mennä niinku koko matkaan, niin turha yrittää. No, näin se toimii. Niin, siitä pitää olla niinku, jos se on kaikki tai ei mitään. Mä lähtin periaatteessa sillä perustalla, että hyvin niin kelattua tuolla meillä on suomalainen bändi, joka lähti maailmalle. Me oltiin suurin osa suomalaisia, rumpali oli englantilainen, alkuperäinen rumpali ruotsalainen, sitten mä olin englantilainen. Kuitenkin me haluttiin vaan lähteä duunaan juttuun, niin kun Suomessa on vaikea tulla toimeen musiikilainasta ja alettiin, niin kuin me mitään Suomeen vastaan, mutta alettiin niin haluttiin laajentaa skaalaa ja yleensä niin kuin mä haluaisin vaan olla rock and roll laulaja hyvässä rock and roll bändissä ja tehdä elantoni sillä ja se on ideaalinen tilanne, jossa pystyt elämään tekemällä sitä, mitä sä rakastat, toteuttaa itseään ja olla ammattilainen taiteilija. Ei se parempaa voisi toivoakaan. No mihinkään Hollywoodin lähdetty miljoonien perään, niin kuin jotkut kelaa. Se on ihan niin kuin siitä kiinni, miten sä tsiikat juttu. It's mind over matters. If you don't mind, it doesn't matter. Oletko vähän ikään kuin Hiski Salomaan jalanjäljillä täällä? Anteeksi, kuka? Hiski Salomaa. Kukas se olikaan? Nimi menneisyydestä, mä muistan tätä. Hiski Salomaa. Sen näin Hiski Salomaa. Mä unohtan nyt. Kirjailija. Merisuukosta olen kulkenut vaikka missä. Olen käynyt Näpiuttissa, Lousissa, Redlatsissa, Miamiissa. Olen kulkenut merta ja mantereita ja Alaskan tuntureita. Ja kaikkialla hulivilityttäret muistaa lännen lokareita. On aina helpompaa pysyä kotona kuin mennä maailmalle, mutta jos haluaa menestyä, täytyy lähteä länteen. New York on maailman kaupallisuuden keskus, ja tänne tulevat kaikki ne, jotka haluavat myydä itseään ja kykyjään, ja jos täällä menestyy aivan missä tahansa. Yeah, if you can make it in New York, you can make it anywhere, they say. Niin ne sanoo. On aika kova kaupunki tulla toimeen. Mutta mä diggaan siitä, että New Yorkissa niinku
todellisuus päin naamaa. Niinku, joka päivä niinku, ihmiset sanoo, että se on helvettiä ja kauhean stressiä ja mutta se on... Mä diggaan siitä, kodittomat esimerkiksi, sä niinku tiikaa tulos, niin sä tiedät mikä on maan tilanne niinku. Ettei tässä niinku voi paeta todellisuutta. Ja mä diggaan siitä, se on hyvä työympäristö sinänsä, että niinku verrattuna esimerkiksi Los Angelesiin. Siellä on kaikki niin niinku erillään toisistaan. Los Angeles. Samihan asuu pari vuotta. 3 vuotta. 3 vuotta. Joo. Se voi asua kuplassa erittäin helposti, kun sun ei tarvitse nähdä mitään. Se vaan istut autoon ja työstä 10 huoneistosta toiseen, 15 huoneistosta toiseen auton kanssa. Ettei sun tarvitse nähdä siellä mitään, mikä olisi liian sokeraavaa tai herättäisi sua pikkasen. Se on täällä sitä, ei pysty millään välttelemään ollenkaan. Se on koko ajan sulla vieressä koko juttu. Tää oli ennen aikoinaan Electric Circus. Tää soitti Jimi Hendrix, Cream, Rolling Stones, kaikki on soittanut. Tää talo, tää koko talo tässä näin. Nykyään tää on alkoholistien nakkareiden rehab center. Sopii hyvin kuvaan. Toiset joutuu asua 2 kylmässä pakkasessa, mutta se on todellisuutta. Kohta myös Suomessa. Kun siellä matkitaan näitä jenkkiläisiä muotia, niin kohta enemmän ja enemmän kummeja. Tää on Trash and Vaudeville. Kuuluisa vaatekauppa, joka on nykyään liian kallis, kuten kaikki muut. Suomessa on ainakin hyvä terveys. Siellä voi mennä, sieltä ei niinku käännetä pois sairaalasta, jos sä oot kuoleman kielessä. Täällä kysyy, onko sun vakuutus. Jos ei sulla ole, niin ei mene toiseen sairaalaan, vaikka jättöä niin kuolee seuraavan minuutin sisällä. Niin se on sairasta. Mä en ole niin varma, mitä nyt tässä tulee tapahtumaan. Jos Clinton yrittää muuttaa asioita, niin se kongressi on se taas sitä vastaan. Ja se on korruptio ja rahamäärä ja sen takia se koko juttu niin on niin... Tämän mäntyä niinku alun perin se on vaikea kääntää sitä enää, kun jengi on ahneita ja ne on tottunut saamaan tiettyjä määriä rahaa ja ne haluaa lisää, mitä enemmän niillä on. Ja ei kukaan ajattele, niin ihmiset on mennyt niin pitkälle alkuperäisestä niin siitä, kun täällä oli intiaanit ja asuu teltoissa. Ja Kela nyt siis on maanjärjestys, ja asuu teltoissa, ne ei mitään freeway on siellä romahda autojen päälle ja 100 ihmisiä kuolee. Niin se on niinku maapallon reaktio siitä, sitä vastaan, mitä ihmiset on tehnyt siellä. Se on, että oh yeah, sä luulet, että sun ei tarvitse pelätä mitään, sä elät turvallisesti kupassa. No, tsiikat tätä, bang. Mutta se on niinku luonnollinen reaktio siihen, mitä ihmiset on tehnyt maalle. Niinku ne rakentaa taloja toisesta päälle ja freewayta ja muita. Sitten yhtäkkiä tulee bam, että muistat sä, että tässä on niinku kaikki mitä tehdä. Ne polttaa sademetsiä. Ja mä oon ihan varma, että siellä on jonkun kalan jossain osassa tai joku kasvi jossain, josta ne pystyy löytämään parannuksen kaikille niin syövälle tai AIDSille tai tuolla, jota ne polttaa koko ajan. Tuhonen metsiä. Joka päivä eläinlajeja kuolee, jotka ei koskaan tule takaisin enää. Niinku, ja ihmiset silti jatkaa tätä tuhoamista, planeetan tuhoamista. Että siinä ei ole mitään järkeä. Se on ihan järjetöntä. Niillä ei ole mitään väliä. Kukaan ei välitä. Ja sen takia useat ihmiset välittää, mutta se ei tarpeeksi ihmisiä kelaa tuollaisia juttuja. Sen takia se jatkuu. Se tuhotaan planeettaa niin kuin meidän ilmaa, jota me hengitetään periaatteessa. Ja kuten pian varmaan tulee, ei maapallon varmaan yhtäkään pisara vettä, mikä olisi saastunut. Jengi tulee tappelemaan vielä vedestä tulevaisuudessa, eikä ole kaukana myös. Suomalaisrokkareiden vaatimaton menestys maailmalla vaikkapa ruotsalaisiin verrattuna ei kuitenkaan johtunut geneettisistä tekijöistä, sillä pärjäsivät hän Jefferson Airplanen Jorma Kaukonen ja Weather Reportin superbasisti Jaco Pastorius vainaa suomalaisesta sukupuusta huolimatta. Se oli paras. Se oli pahin jätkä, mitä ikinä oli vastassa. Siinä kaikki. Se oli ihan uskomaton. Se mä näin eka kerran, kun mä ostin mun eka bassa vuonna 77, mitä se oli. Mä näin Weather Reportin, silloin oli laivina kulttuuritalolla sun muuta ja 8 rivi suoraan sen edessä. Ja putosin pallin, että pitää sanoa kyllä. Se oli paras mitä ikinä ollut. Se oli Charlie Parkerin bassassa, John Coltrane bassassa, se on ihan sama juttu. Se teki juttuja, mitä kukaan ei aikaisemmin tehnyt ja kukaan ei ikinä pysty tekemään. Se on... God bless.
go. Hanoi rocks, mate. There you go. Tässä on bändi. Bändi, jonka nimi on Demolition 23. Sam Yaffa, Mike Monroe, Jay Henning, Jimmy Clark. Jay Henning kitaristi, Jimmy Clark rumpali. Tää tuli kasaan tosi hyvin, että me löydettiin tää kitaristi ja rumpali, jotka just sopii täsmälleen. Että kaikki on hyvin voimakkaita persoonallisuuksia. Bänditilannetta on tässä aina etsinyt pitkän aikaa ja kun se sattuu tulemaan ja on veriväli mukana, niin se on aina strongimpi, voimakkaampi dynamo. Se on, jonka päälle voi rakentaa ja on mennyt niin paljon kaikkien läpi, että joka tuntee. Se on tosi harvinaista ja se on arvokas suhde. Joo. Siitä. Kippes. Ja nyt näiden nykyajan lennälokareiden uuden bändin Demolition 23 debuittilevy on valmistunut ja se tulee myyntiin ensin alkukesästä Japanissa ja myöhemmin muualla. Niin ikään keikkakierto alkaa Japanista ja ilmeisesti siksi, että siellähän Hanoidenkin suosio oli suurinta. Nassi lähetti terveisiksi. Soitti just 5 minuuttia nyt. Joo. Wow. Puhutaan vieläkin Nassin kanssa. Soitti just 5 minuuttia sitten. Se on vanha kitaristi ja muuta. Se on Lontoossa. Se on just tehnyt oman levyn Cheap and Nassin kanssa. Joo. Pidetään yhteyttä. Me aloitin 3 kadulla silloin, kun hän aloitti, kun me oltiin 16-vuotiaita. Me asuttiin rappukäytävissä joku puoli vuotta sun muuta. Minä, Nasse ja Makke. Meillä on aina ollut kaikista vahvimmat siteet keskenään.